never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give. Tervetuloa uuden videon pariin. Mun on pitänyt tossa jo vähän aikaisemmin julkaista tosta meidän uudesta autosta video, että minkälainen kulkine sieltä Japanista oikein tulikaan meidän talouteen. Mut mä voin sanoa, että tässä on ollut nyt niin kiire, että mä en oikeastaan ehtinyt vielä yhtään tekemään ton auton parissa mitään. Mä en ole ehtinyt sitä pestä vielä. Se olisi ajatus pestä ja siistii vähän, että se olisi niinku esittelykelpoinen. Siinä oli alustasarja alla ja ilmapussit sitten pienelle säätövaralle, mutta mä otin ne eilen pois. Vaihdoin siinä alkuperäisen alustasarjan, mikä oli sitten kyydissä, kun auto saapui tuolta Japanista. Eli tässä on nyt purettuna näitä osia. Täällä on nämä ilmapussit, ilmatyynyt, mitkä täällä alustasarjan yläpuolella on, niin ne on aika haurastuneet. Elikkä tosta näkee aika hyvin, että noille ei oikeastaan mitään tee, ei pääse leimaltakaan läpi. Katsotaan jossain vaiheessa tämän alustasarjan osalta. Ilmajousitus ei ole mulle mikään oleellinen juttu tossa, vaan mä haluan semmosen luotettavan käyttöauton, ettei tarvi miettiä, että niiden osalta olisi jotain häikkää. Vähän on ajatus kumminkin, että sen saisi tuosta vähän matalammalle. Pitää katsoa alustasarjan vaihtoehtoja tähän autoon ja sitten jossain vaiheessa iskeä sitten säädettävä alustasarja sinne paikalleen. Mut nyt lähdetään nollapisteestä, eli auto on tommonen hirvitorni ja katsotaan se sitten, kun se on siistitty ja esittelykelpoinen tossa tän videon aikana kumminkin. Todella paljon on tullut autoja, todella paljon autoja mennyt kaupaksi. Siinä valmisteltiin just tämmönen Toyota BB. Tää tuli tosiaan viime kuormassa. Tää nyt myyntirivissä, eli nettiautoilmoitus on tehty, hintalappu pitää vielä tulostaa. Vaihdossa tuli tämmönen AS300 Altezza Gita, eli 2JZG-moottorilla, alusta on vannetta valmiina, aerosarjaa musta väriltä, todella tyylikäs kokonaisuus. Ja sitten tämmönen Eunos Roadster Mazda, käytännössä MX-5, Miata, millä nimellä nyt kutsutaakaan, V-Special. Tästä eilen otettiin kuvat ja laitettiin nettiin asti, siihen kanssa hintalappu vielä tulostaa ja tää on sitten heti sitten alkavalla viikolla lähdetään tätä edistämään. Tää on vasemmalta ohjattava, alle 100 tonnia ajettu. Löytyy kova katto, rättikatto ja todella siisti kuntone, ylimaalattu justiinsa hiljattain ja sitä valmistella sitten myyntiin. Paljon muutakin sitten on, että niitä on tuolla ulkona ja toisessa hallissa ja nämä oli nyt nämä viimeisimmät, mitkä tässä hallissa. Ja tänään on torstaipäivä, tänään pari tuntia tässä aamulla auki, huomenna suljettu, lauantai suljettu ja lähdetään tästä rahoitusyhtiökumppanin toimesta tollaselle pienelle reissulle Espanjaan. Siellä sitten niin sanotusti 3 yötä 4 päivää ja sitten sunnuntai joskus 5 aikaa takaisin täällä Suomen päässä. Tässä aamulla on nyt 20:08 yksi haastattelu 10 minuutin päästä, se hoitaa pois alta. Sitten mä ajattelin nyt eka vaan pestä tuon auton, mikä meillä on, ja sen jälkeen yksi bemari tuosta pestä. Se bemari viedään sitten yhteistyökumppanille sitten myyntiin, eli myydään se tästä suoraan pois. Inka tulee mukaan ja heittää siitä sitten lentokentälle. Vähän päälle kello 1 pitää olla siellä lentokentällä sitten kokoontumassa. Ja joo, siitähän se lähtee sitten se reissu. Ja tää bemari lähdetään nyt viemään tuonne Tuusulaan päin ja sieltä sitten löytyy myyntirivistä toi jatkossa. Toivottavasti kaikki on nyt mukana. Bemari tiputettu tosiaan liikkeelle. Käytiin Inkakaa syömässä vähän Taco Bellissa ja nyt tuonne kentälle päin. No niin, nyt bussilla saavuttu tänne hotellin lähistölle ja täältä lähdetään ottamaan hotellihuone sitten. Nyt on se ensimmäinen päivä takana ja aamupalalla käyty ja me lähdetään tästä kohta kello 11 tonne hotelliaulaan kokoonnutaan. Me lähdetään tonne Mikele ja Marmella Oaken Beachille sitten täksi päiväksi ja siellä sitten ollaan, otetaan aurinkoa juotavaa ja näin nautitaan ja hyvä keli on, ei voi valitella. On kyllä makea mesta ja tuolla sitten heti sitten meri näkyvissä. Äsken teinkin sitten etäkaupat tuosta Toyota BB:stä, mikä tuli kans viime videolla. Eli tää valkoinen täysin alkuperäiskuntoinen, se meni tuosta kaupaksi. Valmistellaan sitä alkavalla viikolla asiakkaalle ja luovutetaan. Later.
päivät on vaan vierähtäneet koko ajan. Aika menee tosi nopeasti. Mulla on ollut nyt viime aikoina, mä viime videollakin sanoin, että mulla on ollut vaan niin todella kova kiire, että mä en ole ehtinyt oikeastaan ottaakaan videoon, tekee videoon, mutta mä pyrin tästä totta kai tekemään, mutta hommat ensin, eli asiakastyöt ensin ja sitten vasta nämä niin sanotusti videohommat siihen kylkeen. Rehellisesti sanottuna mä en ole ehtinyt vielä puunata näitä autoja, mitä on tuosta Japanista tullut. Tässä ehtinyt toi toinenkin auto tulla, eli se Liberty Valkki 350 Z. Ja katsotaan tällä videolla sitten nämä molemmat autot vähän läpi. Zeta ei ole vielä puunattu mitenkään. Se on käytännössä vaan ajettu tänne tontille. Ja sitten tämä toinen kulkinen, mikä meille tuli, niin sekin on likainen, mutta vilkastaan nyt, kun aurinko ei paista suoraan kylkeen, niin näyttää ehkä vähän paremmalta. Ja siinä olisi sitten tämmönen Toyota Velfire. Tämä on 3,5-litrasella V6:lla, eli sama moottori, mikä Crowneissa on, monessa muussa Lexuksessa, IS350 Lexus. Eli 2GR-moottori, semmonen. Näissä sedaneissa on se 315 heppaa, mutta tässä tila-autossa se on sitten 280 heppaa. Tää on tosiaan nelivetonen, näitä saa myös etuvetosena, näitä saa myös pienemmällä koneella ja sitten nelikkona, että on 4 eri variaatio käytännössä. Jossain vaiheessa sitten siihen säädettävään alustaan, niin saadaan se tosta vähän alaspäin. Siellä oli tosiaan ne ilmapussit vähän haurastuneet ja ne oli niin sanotusti tiensä päässä, niin mieluummin tällä sitten ajelee kuin se, että siellä pussi koko ajan tyhjänä. Siinä on 20-tuumaset vörkit alla, eli nämä on ihan kasattavat vanteet. Pitäisi pestä kunnolla ja kiillotella. Etupuskuri on tosiaan vaihdettu ja on helmasettiin sitten siinä, että ulkoisestikin vähän erilaisempi, mitä sitten täysin vakiona. Aika maukas peli kyllä kaikin puolin. Käydä vilkaisee vähän sisältä, että miltä tämä näyttää siellä. Tää on tosiaan nahka sisustalla, avaimeton kulku löytyy tästä. Tää on vaaleella nahka sisustalla. Muistipaikat löytyy kuskille siitä. Täällä on sitten ikkunoiden säädökeskuslukituksen säätö, peiliä säädät, sähkösäätöiset jakkarat. Tää on kyllä mukavat, penkilämmitykset löytyy, kyynärnojat löytyy. Sitten täällä on mitä kaikkea sitten niin sanotusti herkkua. Tupla kattoluukulla flippinäyttö löytyy. Vakionopeudensäädin tässä on, rattinapit, Bluetooth-yhteys. Eli tässä on aika paljon enemmän mitä Alphardissa oli, mitä meillä oli aikaisemmin. Niin tähän saa Bluetooth-yhteyden DVD:n, eli pystyy katsomaan leffaa, saa sen tästä näkymään ja sitten tosta flippinäytöstä. Tällä hetkellä siellä onkin Fast & Furiouksen DVD paikallaan ja mitäs täällä on? Täällä on tää on kyllä, siis mä tykkään kokonaisuutena tosi paljon. Tää on tosi monipuolinen. Täällä on mukiteline, että tää siirtyy tonne, on lokerikkoon. Katsotaan kohta tuolta puolelta. Sähköiset liukuovet molemmin puolin ja tää on totta kai kapteenin jakkaroilla sitten valittu sieltä Japanin päästä. Elikkä tästä mä otin nyt istuimen pois. Toi istuimen meillä on nyt paikallaan, kun toi Bella penkki, se vaatii vähän enemmän duunia tosta. Niin se on siinä nyt. Tosi mukava kyllä istuskella tässä, vaikka itse pääsi koskaan istumaan. Tosta saa säädetty sitten ton niin sanotusti jalkanojan alas ja sit täällä on vielä erikseen tämmönen jalkanoja, jos haluu käyttää. Täällä on koukut ja sieltä saa sit, siellä on inverteri, sieltä saa sitten virtaa. Tunnelmavalastukset löytyy, tupla kattoluukku, tosiaan tää aukeaa kokonaan, tää toinen sitten nousee. Tässä on vielä audiopaketti, eli löytyy kyllä mieluinen äänetoistojärjestelmä. Löytyy sitten katoista tuolta takaa, joka penkkiriviltä aika lailla. Sen näköinen täältä. Ja tässä sitten varusteena vielä toi sähköinen takaluukku, eli sen saa sitten sähköisesti siitä auki. Ja suljettu myös sähköisesti. Tää on 7-paikkainen versio, eli täällä viimeisellä penkkirivillä on sitten 3 paikkaa. Ja näähän tulee sitten täältä. Tähän on siis tällä hetkellä tosi likainen, ei ole sisältä puunattu, fiksattu yhtään, ei ole vaan kerätty. Tää tulee täältä, se lukittuu tonne. Ja täältä heti kun mä saan vaan 2 kättä. Noin, eli se nousee tuosta. Tänne saa kyynärnojat, sama homma. Tää nousee täältä, tää laskee siitä alas. Ja
siellä sitten sekin penkkipaikalla. Siitä saa kyynärnojat, ne kuudelle henkilölle on kyllä aika mieluisat oltavat täällä. Ton tason saa tosta laskettu sitten alas, eli se kääntyy tosta alas ja siitä mahtuu sitten kulkemaan välistä. Tähän löytyy sitten niskatyyny vielä täältä selkänojan sisältä. 7 paikkana täällä ylhäällä on sitten vyö. 3 pistevyö tälle keskimmäiselle. Semmonen aika lailla sisätiloiltaan. Mut sit joo, täällä edessä on kans sitten apparillaan tää kyseinen jalkanoja tässä. Ja itse mahdun täällä kans oikein hyvin istumaan, vaikka tuolla takana on niinku tuo lasten istuin, niin tota, mahtuu oikein hyvin tässä istumaan. Mut semmonen kulkinen oli nyt tää Velfire, mikä tuli. Heittäkäähän kommenttikenttää mielipidettä, että miltä moinen vaikuttaa. Sit katsotaan nyt pikaseen myös tää Nissan Fairlady Liberty Walkin tekele, että tota, miltä se näyttää alustavasti. Se on tosi kurainen, sitä ei oo pesty ja sopivasti tuo aurinko alkaa kans pilkottamaan, mutta joo. Mä ajattelin, että tässä myöhemmin kivempi käydä läpi, kun tää on vähän putsattu ilmajousitus toimii. Eli tällä hetkellä on ilmajousituksen kaukosäädin tota, työn alla. Siihen pitäisi akku saada vaihdettua, että sen saisi sitten toimimaan kunnolla. Tällä hetkellä se on maksimiasennossa ylhäällä ja tämä menee sitten ihan kenttään asti. Eli noin helmat menee ihan tuohon lattiaa vasten. Tällä hetkellä se on niinku maksimikorkeudessa ja ajokorkeuskin on tuosta reilusti alempana. Tosi maukkaan kuulonen putkisto, voidaan katsoa se sitten jossain vaiheessa. Siinähän se olisi ja onhan tässäkin sitten työstettävää vielä aika paljonkin. Kaikkea semmoista pientä jälkeä siellä sun täällä ja katsotaan tänne sisälle, täällä ei nyt sen kummempaa. Täällä on tota punaista tuotu tänne sisälle, yksi kuppijakkara löytyy täältä. Ja tota, siinä sitten nimmareita. Tää oli tosiaan Liberty Walkin yhden jäsenen vanha auto. Jonkin sortin demoauto niilläkin ollut. Tää on alle satku ajettu ja tosiaan kaksipaikkainen on. Ja ilmajousit löytyy, kasattavat vanteet, Liberty Walkin korisarja, etulippa sieltä vaan niinku uupuu, et muuten se on täydellinen setti, mut senkin saa kyllä tilaamalla sitten. Semmoiset kulkineet tällä kertaa, noita lähtee sitten edistämään tässä tulevaisuudessa. Pahoittelen, kun tässä on nyt kestänyt niin pitkään, että tää video on tullut taas ulos, piti tehdä aikaisemmin, mut mä en oo vaan ehtinyt noiden autojen kimppuun tossa. Katsotaan ensi videolle, jos te kiinnostaa jotain kysymyksiä heittää yritystoimintaan liittyen. Tässä nyt aika lailla tulee vuosi täyteen, tai tuli varmaan vuosi täyteen, kun mä virallisesti ton yrityksen perustin. Jos jotain siihen liittyvää kysyttävää on, niin heittäkää kommenttikenttään, niin mä vastailen sitten mahdollisesti ensi videolla. Tältä erää tää oli tässä, mä kiitän erityisen paljon ja nähdään taas ensi videon parissa. Se on moi!